tapas Romeo yläasteen kouluretkel. Katseet kohtas hetkeksi, Romeo tajus, et se tuijottaa, ei saa irti silmiä tai illalla silmi kiinni, kun kävelee pitkin pilviä. Seuraavalla viikolla uskal soittaa Julialle, mut perheen toisessa puhelimessa sen faija kuuli kaiken. Opettaja, joka teki selväks tyttärelle, et leffa johon Romeo pyys ei tuu kyllä menee, niin oli epätoivoisia mut samalla onnellisia. Kunnes Julia faija hoiti Romeo ongelmiin niin, et yksi päivä Reksi soitti vanhemmille. Niitten poika häiriköi ja parempi et se vaihtaa koulua ja paikkakuntaa. Se tarvii hoitoa, nää maikat funaa, vaik oikeesti tarvii jotain aivan muuta. Pelkästään Julian, ei taivalt kuuta. Sä oot valo mun pimeydessäin, loistat kirkkaana edessäin. Ja aivan kun olisit lähelläni, tunnen kätes kädessään. Sun odotan vielä palaavan, vielä kerran mua halavan. Ja jossain taivaan takana taas sydäntemme tapaavan. Sun odotan vielä palaavan, vielä kerran mua halavan. Ja jossain taivaan takana taas sydäntemme tapaavan. Yhten ilta Romeon faija latas, poika pakka kamas, me ei tulla enää takas. Unoha rakkaat friendis, me suretaan kans, mut sun takias koko perhe muutetaan taas. Sinä iltana Romeo uskals koittaa soittaa Julian kännykkään noin vaan, ne sopi tapaavansa ulkon vaikka oli pakkast. Ja et Julia karkais kotoo ikkunasta, Romeo pölli faijansa auton lainaa, et pääsis pian Julia luottaa pamispaikalle. Siellä Julia monta tuntia kylmäs odotti, kunnes lähti pettyneenä kyynel silmäs kotiin kohti. Juuri saamamme tiedon mukaan alaikäinen kuljettaja menehtyi vakavassa auto-onnettomuudessa hetki sitten. Liikkuva poliisi varoittaa autoilijoita mustasta jäästä.